YouTube sekä TikTok-roolimalli tarjoaa. Somevaikuttajat mielipiteet ruotun paimentaa. Jos et tiedä miten pukeutua taikka sisustaa, klikkaa tilausnappi, seuraa tätä kanavaa. Sun ei kauan tarvi ihmetellä, oisko niin vai näin. Lempitubettajas tietää vastauksen yllättäin. Klikkauksella tilata voit julkisuutiset, muotivinkit, juorut, kaiken minkä tarvitset. Jos kensat ruutuun juuttuu, ei sun tarvi siitä suuttuu. Mut jos liikaa ruutuun juuttuu, niin paljon elämästä puuttuu. 24/7 on viihdetarjontaa, valeuutisia sekä täyttä asiaa. Ja kun alkaa tuntua, että kumpa sekoaa, tekoälyterapia vinkit tarjoaa. Jos sun kersat ruutuun juuttuu, on sun kantura siitä suuttuu. Mut jos liikaa ruutuun juuttuu, niin paljon elämästä puuttuu. Ja jos sun kersat ruutuun juuttuu, ei oo sunkaan vara suuttuu. Mut jos liikaa ruutuun juuttuu, niin paljon elämästä puuttuu.